Ja tervetuloa verkkouutisten YouTube-lähetykseen. Tänään puhutaan Ukrainan ja Venäjän sodasta, eli Venäjän hyökkäyssodasta Ukrainaan, jota on kulunut yli 6 kuukautta tässä vaiheessa. Mitä jatkossa tapahtuu ja millä edellytyksin, siitä täällä vieraana Markku Salomaa, sotahistorian dosentti, hyvää päivää, ja sitten päivää. Jussi Lassila, vanhempi tutkija ulkopoliittisesta instituutista. Okei, tosiaan siis yli 1,5 vuotta on nyt sotaa käyty, niin mikä on tilanne? Tilanne on Patti ja Matti, eli ovat toinen toistensa vankeina nyt nämä taistelevat osapuolet, ja sota on kaikin tavoin omalaatuinen, se on mennyt omalaatuisesti, se alkoi sotaa julistamatta, liikekannallepanoa julistamatta, ei kumpikaan ei julistanut sotaa eikä liikekannallepanoa, kunhan nyt taistelevat ja nyt joukot ovat juuttuneet näihin asemiin, missä ne ovat, ja ei tämä Ukrainan viimeisin hyökkäys näytä juurikaan tulosta tuottavan. Mm. Ukrainan hyökkäys vai siis? Niin, siis Ukrainan tämä eteläosissa suorittama niin sanottu yleishyökkäys, niin kovin se on jäänyt vaatimattomaksi, että joitakin kyliä on vallattu, mutta mitään sellaista sodan kulminaatiopistettä en kyllä nyt vielä näe. Niin, no miten, onko Venäjä saavuttanut sitten mitään, että Venäjähän tässä nyt kuitenkin on aktiivinen osapuoli ja lähti käsittääkseni vallottamaan alun perin koko Ukrainaa. No sitten se on muuttunut siinä matkan varrella vähän nämä tavoitteet. Onko se saavuttanut mitään niistä tavoitteista, mitä se on itselleen asettanut? Ei. Ei yhtään ainutta. Ei edes Donbassin aluetta kokonaisuudessaan, jota se haettiin. Ja nyt on tällä hetkellä nyt tämä niin sanotut kansanäänestykset, joita on nyt haettu tähän jonkun tyyppisen Krim-kuvion toistamiseen näille valloitetulle alueelle, niin nyt niitä nyt ollaan siirtämässä hamaan tulevaisuuteen, joka oli jo vähän nähtävissäkin, erityisesti Hersonin alueella. Eli se on varmaan ollut myös yksi tässä tämän Ukrainan hyökkäyksen tai vastahyökkäyksen yksi sellainen tavoite on ollut myös häiritä tätä prosessia. Sen aika aikaista sanoa, että minkälaisella aikajänteellä ja minkälaiseksi se sitten lopulta tulee muodostumaan, mutta ainakin se nyt tietenkin luo tämän paineen Venäjän sellaiselle toimille, että tämmöistä kansanäänestyskuviotakaan ei nyt tuskin pystytä siitä järjestämään ainakaan siinä aikataulussa, kun on haettu, ja alusta saakkakin se vaikutti aika epätoivoiselta. Mistä se kertoo, että sitä ei pystytä järjestämään? No se kertoo tietenkin siitä, että kaikesta virtuaalisuudestaan ja tällaisesta teennäisyydestä, mitä tällainen kansanäänestys on, niin oikeastaan yksikään tällainen Itä-Ukrainan alue niin ei ole verrattavissa Krimin tilanteeseen. Krimillä se onnistuttiin tekemään niin monistakin tekijöistä. Siellä oli valmis sotilaallinen läsnäolo silloin, kun se 2014 se tapahtui. Sitten siellä oli myös, mikä on kaikkein oleellisinta, joka on mun mielestä ollut tässä koko tämän Putinin tietynlaisen harhaluulun ytimessä, niin on ollut tämä ajatus siitä, että se kansalaisvastaanotto ja venäläisyysmielisyys olisi sillä tasolla, mitä se oli Krimillä. Eli siis ajatusleikkinä, että jos nyt Krimillä olisi toteutettu ihan aito kansanäänestys, johon olisi sitten kaikki mahdolliset, jopa tätä tatariväestö päässyt äänestämään, niin kuin se lopputulos olisi ollut niillä keinoilla aika selvää, eli se liittyminen Venäjään olisi tapahtunut. Eli se Venäjän mielisyys, ei voisi puhua neuvostomielisyydessä, oli erittäin korkea. Mutta tähän yritettiin 2014 keväällä sitten Itä-Ukrainassa tätä samantyyppistä kuviota, ja silloin oli jo nähtävissä, että tämä ei tule toimimaan. Ja nyt jos ajatellaan tätä tilannetta nyt hyvin venäläismielisillä alueilla, erityisesti Itä- ja Pohjois-Ukrainassa, niin, ja myös eteläalueessa, siis Herson on ollut yksi venäläismielisimpiä alueita, niin tämä vastarinta ja venäläisvastaisuushan on nyt sitten ymmärrettävistä syistä kasvanut, kun on tämä reaktio tähän millä tavalla Venäjä siellä on toiminut. Niin ei kerta kaikkiaan. Tässä on tämmöistä niin kuin jossain määrin ilmeisesti epävirallista tai aitoa sosiologiaa on Venäjän taholta tehty esimerkiksi mielialoista, niin kovalla vääristämisellä tai tällaisella niin kuin erittäin manipuloidulla äänestyksellä, niin siellä saadaan ehkä 30% kannatus jollain tavalla, mutta siinäkin liittyy monia epävarmuustekijöitä. Eli tämä niin kuin liittyy ylipäätään tämmöisten itsevaltaisten systeemien niin kuin tarpeeseen luoda tämmöinen legitimointi, oikeuttaminen sillä, että kansalaiset tätä tukee. Ja sitten se, että mitä meillä on nyt jatkuvasti tulee viestejä, jotka on tosiaan aika epämääräisiä, mutta ilmeisiä, että siellä on erilaista niin kuin partisaanitoimintaa, siellähän on miehityshallinnon edustajia tapettu. Siellä on hyvin paljon tämmöistä niin kuin
ihan aitoa turvallisuuteen, siis nämä miehityshallinnon, heidän näkökulmasta niin kuin turvallisuuteen liittyviä ongelmia, niin tässä mielessä niin se on viisaampaa ollut sitten toistaiseksi perua. Eikö tämä sama ongelma, vaikka Venäjä onnistuisikin valtaamaan leikitään vaikka koko Ukrainan, niin on täsmälleen sama ongelma edes silläkin vaiheessa? No mä olin siis sitä mieltä, että sillä hetkellä 24. päivä, kun tämä hyökkäys alkoi, että silloin oli niin kuin odotukset oli paljon pessimistisemmät siinä suhteen, että Ukraina voi todella niin kuin viikossa kahdessa kaatua, niin se Venäjä oli hävinnyt siinä vaiheessa jo sen sodan. Eli puhutaan semmoisesta maantieteellisestä alueesta, niin josta väestöstä. Ja aika hyvin nyt kuitenkin Venäjän niin kuin nämä tietyt resurssit tietää, jotka me nyt on nähty, että kuinka retuperällä ne on, niin siis tämmöisen niin kuin lojaalin miehityshallinnon rakentaminen pelkästään Ukrainan kokoisella alueella niin on aivan mahdoton tehtävä. Sillä ei riitä yksinkertaisesti näitä joukkoja Venäjälläkään siinä tapauksessa, jos Venäjällä alkaisi jonkunlaiset, esimerkiksi jonkunlainen alueellinen tyytymättömyys. Siellä yksi tällä hetkellä jo esimerkiksi tämä kansalliskaarin niin sanotusta vahvuudesta, niin siinä on paljon nimellistä vahvuutta. Eli se todellinen operatiivinen vahvuus on paljon pienempi, mitä niin kuin nimet annetaan ymmärtää. Mm. Ja tämä on aika iso ongelma. Minä olen luokitellut tämän sodan itse asiassa sivilisaatioiden sodaksi. Siinä Venäjän tavoitteena oli estää Ukrainan loikkaaminen länteen, sekä EU:hun että NATOon. No, tietyssä mielessä se on siinä onnistunut, että nämä jäsenyydet ovat nyt pöydällä, mutta jäädytetty, ja ne eivät etene niin kauan kuin sota jatkuu, ennen kuin Ukrainalla on kansainvälisesti tunnustetut rajat ja rauha. Mm. Mutta tämä sota on ilman muuta syventänyt niitä sisäisiä jakolinjoja, mitä Ukrainassa oli, varsinkin siellä itäisellä alueella, Donbassissa ja Luhanskin alueella. Mitä jakolinjaa? Siis venäjämielisyys vastaan länsimielisyys? Siis venäläisten käsitys oli, että ennen sotaa venäjän kielisiä ja venäjän mielisiä olisi jopa 47% ukrainalaisista, mutta näin ei ole ollut. Ja venäjän kieliset ja venäjän mieliset ovat olleet enemmistönä Donetskin ja Luhanskin alueella, mutta kaiken tämän tuhon jälkeen, kun siis myöskin näitä alueita on valtavasti sodassa nyt tuhottu, niin ovat joutuneet kärsimään, niin kuka enää jaksaa tähän venäläisten saagaan ja narratiiviin, että tässä taistellaan natseja vastaan, niin kuka jaksaa enää uskoa tällaiseen? Mutta eikö tämä yhdistä enemmänkin Ukrainaa kuin luo mitään jakolinjaa? Juuri näin on käynyt, että tämä hyökkäyssota sellaisenaan avasi epäilevienkin silmät, ja kyllä Ukrainan kansa on aika yksimielinen, että siis tuommoista venäläismielistä sissisotaa, partisaanisotaa ei Ukrainan alueella esiinny ollenkaan, että ainoat tällaiset laittomat taistelijat, mitä siellä on ollut, niin ovat venäläisiä sotilastiedustelun GRUn iskuryhmiä, jotka ovat metsästäneet Zelenskiä ja muita näkyviä johtajia ja ovat kaikessa epäonnistuneet. Mm. Ja ennusteeni on varsin synkkä. Tämä tilanne, mikä nyt on, tekee mahdollisen sovitteluyrityksenkin erityisen hankalaksi. Ei ole tunnustettuja osapuolia, ei ole tunnustettuja rintamalinjoja. Jos taistelut saataisiin jäädytettyä nyt talven tulle jollekin linjalle ja saataisiin joku eurooppalainen senioritason poliitikko suostumaan sovittelemaan, niin kenenkä välillä hän sitten sovittelee? Sekä Putin että Zelenski ovat itse oman propagandansa ansassa, että heidän on kasvoja menettämättä vaikea antaa mitään periksi, mistä voitaisiin sopia. Niin ai sen takia, kun Ukrainakin on sanonut, että me ei luovuteta mitään alueita. Juuri näin. Se on siinä. Mistä sitten neuvoteltaisiin? No tässä on tietenkin se korjaava liike, mikä on Ukrainan puolella, että Ukrainan demokratia toisin kuin Venäjä. Eli tässä voidaan, niin kuin sodan pitkittyessä, niin todennäköisesti voidaan hyvinkin nähdä se, että Zelenskyi luopuu vallasta ja tulee toinen hallitsija tilalle, ja se ei muuta niin kuin tässä suhteessa. Tässä mielessä sota on niin kuin Zelenskyin pelastanut, koska hän oli hyvin tämmöinen populistikoomikko taustalla ja hyvin korkea kritiikki häntä kohtaan, ja tämä sota on niin kuin tässä mielessä tämä on aivan niin kuin klassinen ilmiö siitä, että kun ulkoinen uhka tulee, niin kaikki yhdistyy sen päälle. Se on niin kuin kaikissa, no koronapandemiassa se nähtiin kaikissa yhteiskunnissa tämmöinen lippuralli, eli kaikki kokoontuu ja tämmöiset sisäpoliittiset jännitteet unohdetaan, ja kun pitenee, niin sitä syntyy ja se kuuluu normaaliin demokraattiseen prosessiin. Venäjällähän tätäkin olisi, mutta se on keinotekoisesti haudutettu, ja siinä mielessä tässä on niin kuin iso
tässä on, niin kuin, pitää muistaa se, että tässä koko asetelmassa on myös se, niin kuin, regiimin turvallisuus, joka mä nähden edelleenkin, että se on se viimeisin asia, joka niin kuin Putinin asiassa ratkaisee. Eli tavallaan se, mikä koko ajan paine nousee sitten niin kuin Venäjän sisältä, erityisesti nyt voi sanoa poliittisesta establishmentista ja eliitistä, on se, että kuinka kauan se kykenee sitten pysymään pinnan alla tämmöinen ajatus, että adaptoidutaan periaatteessa nyt loputtomasti, jos taloudellinen tilanne sen sallii, mutta jos nyt katsotaan vähänkin keskipitkän ennusteita esimerkiksi Venäjän tapauksessa, niin ei ne kovin hyvältä näytä. Mm. Eli siinä vaiheessa tämmöinen ajatus siitä sodan mielekkyydestä, ja kyllä mä näen, että tässä on se jossa niin kuin on oikeastaan edes mahdollista arvioida sitä, että miten tästä päästään eteenpäin. Tässä niin kuin tulitauko kyllä on mahdollinen pelkästään siitä nähden, että tämä tilanne niin kuin on pattitilanteessa, niin kuin Markku sanoi. Mutta jos ajatellaan sitten, että no mitä siitä sen jälkeen, tässä on nyt sen mittaluokan sotarikoksista niin kuin taustalla, niin kuin puhutaan kyllä. Kymmenien tuhansien niin kuin kaupunkien tuhoamisesta, ja siis koko lailla, siis tämä on aivan erityyppinen tilanne kuin Krimin asemassa, joka oli tietyllä tavalla tällainen, että vaikka siinäkin tapauksessa Venäjän rikkoi omia ratifioimiaan sopimuksia, siis Budapestin sopimusta vuodelta 1994, jossa se ikään kuin takasi tämän ydinaseiden luovuttamisen myötä, eli Neuvosto-Ukraina luovutti ydinaseensa Venäjälle, ja sen vastineeksi Venäjä lupasi kunnioittaa Ukrainan alueellista koskemattomuutta mukaan lukien Krimiä. Mutta yhtä kaikki siellä oli olemassa tällainen, eli tämä Sevastopolin laivastotukikohdan asema, jossa itse asiassa muuten, jos mennään nyt tähän, niin Venäjä mokasi tässä suhteessa totaalisesti tämän vaikutusvaltansa siinä mielessä niin kuin pitkällä tähtäimellä, että jos se ei olisi vallannut Krimiä, niin se olisi ollut ikään kuin kansainvälisen yhteisön hyväksymä sotilaallinen läsnäolo Krimin alueella, eli Ukrainan keskuudessa. Niin. Ja nythän tämä kysymys on tietenkin enää, niin kuin sen jälkeen, kun Krimi vallattiin, niin ne ole enää niin kuin relevantti, mutta tässä tapauksessa, että se pyrkii tämmöiseen siis aivan niin kuin Hitler-tyyppiseen vallotukseen, niin tästä eteenpäin tämä ei tule laukaisemaan pakotteita vuosikymmeniin. Eli siinä mielessä tämmöinen ajatus siitä, että millä tavalla, no itse näen se sillä mielessä, että se, tämän sodan pitää valitettavasti vielä jatkua aika pitkään, ja siinä mielessä niin kuin sitten odottaa, millä tavalla se rationaliteetti nimenomaan Venäjän puolella muuttuu. Ukrainan tapauksessa se tehtävä on hyvin selvä, se on kansallinen olemassaolon säilyttäminen. Niin. Tarkoitatko, Markku, sillä sitä, että näe kenenkään länsimaisen senioripoliitikon menevän rauhanneuvottelijaksi sinne siksi, että se rauhanneuvotteleminen todennäköisesti ei onnistu? Sekö se pointti on, että sinne ei mennä, koska ne on niin kaukana toisistaan niiden vaatimukset, että siitä ei kuitenkaan saada tulosta aikaiseksi? Niin, se ei selviä sillä, että pannaan kirkko keskelle kylää, vaan siinä pitää jonkinlainen poliittinen ratkaisu olla mukana, ja ainoastaan, no voisin ottaa esimerkiksi ehkä Macron tai Boris Johnsonkin saattaisi olla sellainen henkilö, joka voisi ehkä päästä tapaamaan molempien osapuolten valtionpäämiehet ja aloittaa jonkinlaiset keskustelut, mutta se edellyttää todellakin, että taistelut saadaan päättymään ja osapuolet suostumaan esimerkiksi sellaiseen, että Euroopan unionin niin sanotusta taisteluosastoista, joita on muistaakseni kaksi aina valmiudessa, ja niistä koottaisiin rauhanturvajoukot, jotka menisivät sille alueelle, josta on taisteltu, eli Luhanskin ja Donetskin alueelle, ja valvoisivat siellä Etyjin edustajien kanssa sitä, kuinka tämmöinen kansanäänestys siellä järjestetään. Kukaan ei tällä hetkellä enää tiedä, mitkä nämä mielipiteiden jakaumat näillä kahdella kiistanalaisella alueella on. Semmoista kristallipalloa ei kenelläkään kyllä ole. Sota on siinä varmaan tehnyt tehtävänsä, ja jos siitä saa sitten leivottua jonkinlaisen sopimuksen, niin sitten nähdään, onko sen nimi sitten Minsk kolmonen tai joku muun, niin kuinka käy. Muuten tässä, jos kukaan ei yritä mitään, niin tässä joudutaan odottamaan niin kauan, että Vladimir Putin tavalla tai toisella poistuu näyttämöltä. Sekin on mahdollista. Niin, tämä on tietenkin vähän arvailua nyt, mutta tiedostetaanko Venäjällä, mitä te sanoitte tässä aluksi, että Venäjä ei voi voittaa, tai ainakin Markku sanoi, niin, että ei voi voittaa enää tätä sotaa, niin tiedostetaanko se, tietääkö Putin esimerkiksi tämän, mitä te luulette? Putin tietää, ja yleisesikunnan päällikkö Valeri Gerasimov takuulla tietää, ja puolustusministeri Sergei Shoigu, mutta heillä on tämä narratiivi, tämä selitys tavallaan, se
peiteselitys edelleen päällä. He eivät voi tunnustaa tosiasioita. Hän tunnustaisivat sen, että he ovat tehneet valtiollisen rikoksen ja itse asiassa heidän sotilaansa ovat tehneet Ukrainassa, kun tuli puhe näistä sotarikoksista, niin Ukrainan yleisen syyttäjän toimiston kirjanpidon mukaan nyt 32 000 sotarikosta, mikä on hirvittävä määrä. Mm. Niin miten nämä sitten selvitetään aikanaan? Niin ensin pitäisi nämä taistelut saada loppumaan ja tämä tuhoaminen loppumaan, jossa siviilit kärsivät ihan valtavasti. Venäläisten ohjusten osumatarkkuus tiedetään, mikä se on, ja se on surkea. Mm. Ne osuvat enemmänkin muualle kuin sotilaallisiin kohteisiin. Ja olen tässä tullut toisaalta myös aika pessimistiseksi, että kun Venäjä on syyttänyt, että ukrainalaiset sijoittaa omia esimerkiksi rakettiyksiköitä ja tykistöä siviiliasutuksen sekaan, niin se saattaa pitää paikkansa. Tämä pitäisi myös tutkia. No, tässä on ehkä asian siltana tähän niin kuin erittäin surku tai valitettavaan Amnesty Internationalin raporttiin, jossa ilman muuta todennäköisesti on näin, mutta silloin me joudutaan vääjäämättä, siis ajatus nyt tästä niin sanotuista niin kuin ihmisoikeuksista tai sodan pelisääntöjen rikkomisesta, niin se pitäisi niin kuin sillä tavalla osoittaa asettaa poliittiseen kontekstiin, että tätä asutuskeskuksiin asettamista, niin ne on kyllä Venäjä harrastanut 2014 vuodesta alkaen Donbassialueella jatkuvasti. Ja jos katsotaan nyt tällä hetkellä, mitä mutta se tekee. Mutta eikä se oikeuta sitä, että Ukraina ei, mutta pointti on se, että jos me syytetään jostain, jossa sitten taas toisaalta käydään niin kuin aivan niin kuin silmitöntä niin kuin siviilien tuhoamista, niin kuin tämmöistä todellista niin kuin kaupunkien tuhoamissota, niin sitten totta kai, en mä luule, että tässä on niin kuin kysymyksessä ollenkaan se, etteikö niin kuin Ukraina olisi syyllistynyt ihmisoikeusrikkomuksiin. Siis meillä on ihan kiistatonta evidenssiä esimerkiksi sotavankien kohtelusta jo heti silloin sodan alkuvaiheessa ja kaikkea muuta. Tämä on valitettavaa ja sitä niin kuin aina tapahtuu ja se kuuluukin olla niin kuin ihmisoikeusjärjestöjen ja näiden toimijoiden tehtävä. Onnetonta vaan se, että siis Amnestyn takainen tasoinen kansainvälisesti erittäin niin kuin tunnettu ja ehkä vaikutusvaltaisimpia tämän alan järjestöjä, niin tavallaan tässä antoi kyllä tämmöisen niin kuin aika lailla niin kuin oikeutuksen venäläisille toimille, että sen riski nimenomaan liittyi siihen, että sehän oli välittömästi otettiin käyttöön niin kuin venäläisessä propagandassa tämä, että voidaan oikeuttaa. Ja nyt se nähdään niin kuin tavallaan tässä koko tilanteessa esimerkiksi tämän Zaporizhzhian ydinvoimalan ympärillä, jossa niin kuin jatkuvasti, vaikka on aivan kiistelunta, että Venäjä käyttää sitä kilmenä. Tämmöinen tilanne, mutta tuohon nyt, että onko Putin tietoinen, no sitä me ei voida tietää, onko hän tietoinen. Siis voi olla, että hän Putinista on niin kuin leimallista tietenkin semmoinen kyky aina ikään kuin kalibroida niin kuin tavoitteensa, joka nyt ehkä liittyy enemmän sinne hänen asemansa säilyttämiseen. Eli jos joku niin kuin useammin hänen poliittisella uralla on tapahtunut, että jotkut tavoitteet tai suunnitelmat nyt ei ole toteutunut sillä tavalla, kun on nähty hänen erilaiset niin kuin modernisoimishankkeet ynnä muut tämän 20 vuoden aikana, niin sitten ikään kuin se häviää jonnekin taka-alalle ja sitten keksitään joku uusi, mutta tärkeintä on tietyllä tavalla saavuttaa se oman asemansa ylläpito. Vähän on samalla linjalla, että voi olla, että on havahduttu tähän, että ei tämä toteutunut sillä tavalla, mutta sitten luotetaan nyt tähän pidempään. Tässä nyt paljon puhutaan tästä, että ajatuksena on kiistatta niin kuin tämmöinen väsyttäminen ja silloin katsotaan tavallaan se, että kumpi tämän kummalla on paremmat edellytykset sitä kestää. Jos sitä tarkastellaan nyt tämmöisen niin kuin maaottelun näkökulmasta, niin silloin se vastaus on aivan ilmeinen. Ilman muuta Venäjällä on niin kuin kaikista vaikeuksista huolimatta niin kuin loputtomat, no ei loputtomat, mutta huomattavan suuret resurssit. Mutta jos sitä nyt katsotaan, niin kuin tämä tilanne on muotoutunut, eli nimenomaan Länsi-Venäjä-konfliktina, ja jos lännen kiinnostus tähän tilanteeseen pysyy, Niin silloin Venäjä on heikoilla. Tämä on itse asiassa hyvin vaikea tilanne. Jos sotatoimet jatkuu ja intensiteetti jatkuu, niin silloin ei ole mun mielestä nähtävissä mitään sille, että miksi ei lännen kiinnostus pysyisi siitä erityisesti erilaisten tämmöisten traagisten tapahtumien seurauksena. Jos taas ajaudutaan tämmöiseen jäätyneeseen konfliktiin, niin sitten on taas pohdittavana se, että kumman etuja se enemmän palvelee. Venäjä varmasti pelkää myös sitä, että tämmöinen jäätyneen konflikti antaa myös Ukrainalle sitten mahdollisuuden niin kuin tämmöiseen hengähdystaukoon ja parempaan valmistautumiseen, joka ei ole sitten sen intressien mukana, ei ainakaan sen väsytyksen mukana, jos tavoitteena on nimenomaan jatkuva tällainen niin kuin stressitilan pitäminen Ukrainassa. Mutta eikö tässä siis jossain vaiheessa nyt nouse se kysymys, sehän on alusta saakka se kysymys koko ajan siellä vähän takaraivossa kaikilla, että milloin NATO menee sinne väliin. No, se on sanottu suoraan, että
ei mene, tai Joe Biden on sanonut, että niin ei tule tapahtumaan, mikä on itsessään ehkä vähän erikoinen asia, että hän tämmöisen asian suoraan sanoo, ellei siinä ole sitten joku metatason peli mukana. Mutta siis onhan menty väliin paljon pienempiinkin konflikteihin, paljon vähemmällä siviiliuhrimäärällä. Että eikö se nyt jossain vaiheessa tule se kysymys, että milloin te oikein teette jotain? Kyllä siellä Ukrainassa on amerikkalaisia erikoisjoukkoja nimenomaan tämän HIMARS-raketin heitin järjestelmän tukihenkilöinä on amerikkalaisia erikoisjoukkojen sotilaita, ja se miksi ne ovat niin tappavan tarkkoja perustuu siihen, että näihin HIMARS-raketinheittimien ohjus, siis tähän ohjausyksikköihin tulee suoraan amerikkalaisen satelliittitiedustelun koordinaatit, ja kun he saavat maalitiedot, niin välittömästi laukaistaan 12 putkea, ja toisessa päässä siellä Venäjän asemissa niin tulee jalkapallokentän kokoinen tyhjä tila. Näistä sai muun muassa Valeri Gerasimov, yleisesikunnan päällikkö, sai osuman, ja häneltä meni jalat, ja sen takia hän on pois julkisuudesta. Mutta nämä peittelyyritykset ovat nyt astuneet tavallaan Venäjällä. Tavallaan tämä narratiivi on nyt mennyt uusille kierroksille. Viime maanantaina, eli 5. syyskuuta, federaation presidentti vahvisti 2 dekreettiä, eli ukaasia. Ensimmäinen oli Venäjän humanitaarinen doktriini ja toinen Venäjän tällainen geopoliittinen ukaasia dekreetti, jonka nimi on Venäjän maailma. Eli määritellään, mikä Venäjä on ja mitä siihen kuuluu ja niin poispäin. Ja tässä Putin teki nyt tavallaan tässä jälkimmäisessä sen viimeisen virheensä, että hän tavallaan miinoitti itse oman perääntymistiensä. Nyt hän on todella Aleksander Duginin geopolitiikan vanki itse myös. Hänen on siitä mahdotonta perääntyä. Ja sitten tämä humanitaarinen doktriini, niin se myöskin lukitsee hänet, että ei pelkästään venäläismielisellä ja venäjän kielisellä väestöllä ole humanitaarisia oikeuksia. Niitä on kaikilla. Ne ovat jakamattomia. Ne ovat universaalia oikeutta. Mutta Putinille se menee toisin päin, niin kuin, että ne on vain Venäjä. Kyllä. Ja sen takia niin näitä ei ole vielä analysoitu. Ei varmaan monet tiedäkään, että tämmöiset 2 dekreettiä tuli maanantain Putin ne allekirjoittiin. Oliko tämä toinen, mistä puhuttiin, geopoliittinen, niin onko se kartta, just joka voidaan nyt näyttää katsojille, että missä se kartta tai rajat kulkee, Venäjän rajat kulkee? Putin ei vedä siinä Venäjän maailmadoktriinissa, ei vedä rajoja, mutta hän kuvailee sen, että mikä on se maailma, missä Venäjä on ja miten Venäjä näkee, minkä roolin Venäjä näkee itsellään maailmassa ja geopolitiikassa. Ja kyllä se menee hyvin lähelle Aleksander Duginia, että vaikka Dugin kirjoitti sen kirjansa geopolitiikasta vuonna 1997 tai julkaisi silloin, niin sitä luetaan Venäjän yleisesikunta-akatemiassa. Se on oppikirja. Mm. Ja sitä Putin on kyllä noudattanut tähän asti. Aleksander Duginia on sanottu, että hän on Putinin Rasputin. Ja tietyssä mielessä hän sitä on. No, mä oon kyllä nyt tyhmälleen päinvastassa. Tässä on nyt tämmöinen, että Dugin on kyllä onnistunut myymään erityisesti läntiselle yleisölle niin kuin erittäin taitavasti hänen niin kuin vaikutusvaltansa tässä Venäjän geopoliittisessa ajattelussa. Ja kiistatonta, että hänen se niin kuin ehkä huipentuma oli tämä Asnovi geopolitiikkakirja, jota sitten armeijan yleisken esikunnassa ja muissakin piireissä, myös monissa niin kuin yliopiston näissä niin kuin geopolitiikkaan liittyvissä opintosuuntauksissa luetaan, mutta siellä on lukematon määrä myös muita, jotka oikeastaan ammentaa tästä eurasialaisesta traditiosta, jossa paljon vaikutusvaltaisempi ajattelija on oikeastaan Gumilyov. Että jos me lähdetään siitä, että ketä Putin on esimerkiksi 22 vuoden aikana puheissaan maininnut, hän ei ole kertaakaan maininnut Duginia. Tämä Duginin niin kuin asema tämmöisenä niin kuin esoteerikkon fasistina muuten, eli siinä mielessä Dugin on tärkeä henkilö. Hän on siis täyttää tämmöisen, niin kuin, jos puhutaan niin kuin akateemisesta määrittelmästä, fasistille. Eli ajatus tämmöisestä kaiken nykyisen tuhoamisesta, nykyisen maailmanjärjestyksen tuhoamisesta ja sitä kautta tämmöisestä niin kuin konservatiivisen vallankumouksen ja väkivallan ihailusta, jota Venäjällä löytyy siis vähän niin tässä Duginin piireissä ja ajattelutavassa, mutta se, että et Putinin vallankäytölle nämä on hyvin edullisia, siis erilaisia tämmöisiä
skribenttejä ja ajattelijoita tai niin sanottuja ajattelijoita ehkä lainausmerkeissä jossain, puhumattakaan filosofeista, joita sitten siellä pyörii, mutta jos nyt ajatellaan tätä hänen niin kuin vaikuttavuutta sitten tämmöisten erilaisten neuvonantajien ja think tankien ja joiden muita, niin siellä on siis valtava kilpailu ja se koko Venäjän niin kuin tavallaan tämmöinen ehkä poliittinen ekosysteemi rakentuu juuri sille, että siellä kilpailee erilaiset tämmöiset klubit, kuten joku Isborskin klubi, joka on nyt ehkä tunnetuin näistä tämmöisistä äärikonservatiivisista. Nyt on maine kyllä silläkin nyt aika lailla heikentynyt, koska siellä on myös tullut monia kilpailijoita sen rinnalle. Ja näistä sitten on aina tarpeen vaatiessa nostetaan erilaisia ajattelijoita. Paljon on puhuttu esimerkiksi Ivan Iljinistä, että hän on tämmöinen, niin kuin mitä Putin yöpöydällään lukee, no mahdollisesti, mutta siellä on paljon monia muitakin. Että sieltä löytyy hyvin niin kuin laajalla kavalkaadilla ja edelleen Putinilla näkee tätä, että hän aina tarpeen vaatiessa sitten yleisöt huomioiden käy tätä. Ottaa sieltä tiettyjä ajatuksia, mutta tietyllä tavalla sitten myös pitää sitä hajurakoa, että jos nyt katsotaan lähinnä se, että missä hänen niin kuin tämä todellinen lähipiiri on, kenellä hänellä on niin, kuin niin sanotusti pääsee pakeille, niin se ehkä määrittää sen, että paljon viitteitä sitä, että Dugin ei ole kertaakaan esimerkiksi Putinia tavannut. Että tässä mielessä hän on, tässä pitäisi pitää mielessä myös se niin kuin Venäjän julkisen keskustelun niin kuin vääristymä ja vinoutuma. Eli aika monien venäläisten niin kuin tyyppien kanssa niin niitä joskus naurattaa tämä Dugin hysteria niin kuin lännessä. Että se ne ei ole edes nationalistia, myös nimenomaan venäläisten nationalistien kanssa keskustellut tässä, niin sen tietenkin tuo sen hyvin riitaisen keskinäisen suhteen siellä, mutta monet niin kuin joskus hämmästelee sitä, että kuinka tämä Dugin on nostanut. Ja siinä yksi tietenkin liittyy siihen Duginin niin kuin tietynlaiseen niin kuin älykköyteen, kielitaitouteen. Hän on niin kuin varmaan ensimmäisiä tämmöisiä, jotka esitteli nimenomaan länsimaisen fasismin Venäjälle ja Venäjän sisään. Hän puhuu suverenisti lukuisia indoeurooppalaisia kieliä, erinomainen saksa, ranska, italia, englanti. Mutta onko nämä muut ajattelijat, jotka mainitsit, niin onko ne ajatuksen sisällöt samankaltaisia? Hyvin pitkälti kyllä, eli siinä mielessä, mutta mä en niin kuin ehkä jaksa sanoa sitä, että se henkilöidään niin kuin Dugin, niin se on hyvin aina Dugin tuolta niin kuin tämmöiset erilaiset opit, mutta siellä on esimerkiksi tällä hetkellä mä pitäisin paljon vaikutusvaltaisemmana Sahar Priliepin nimistä, joka on yksi Venäjän suositumpia kirjailijoita itse asiassa alkuja myös samasta liikkeestä tai juurista, eli tästä kansallispolsevistisesta. Tämmöinen täysin karnevalistinen poliittinen liike, jossa siis Dugin oli ja sieltä ikään kuin nosti kannustimensa. Ja Priliepin niin kuin siis tämmöisenä propagandistisena ja myös tämmöisenä jonkunlaisena niin kuin protofasistisena ajattelijana, niin on, jos nyt lähdetään spekuloimaan sitä, että mitä tämän mahdollisen salamurhan taustalla oli, niin kyllähän niin kuin Priliepin olisi ollut esimerkiksi paljon vaikutusvaltaisempi henkilö. Mm. Mutta summa summarum, sanoisin kuitenkin kollegalle, että kansalaisyhteiskunta ja vaalit eivät ole ne keino, millä Venäjällä muutetaan politiikkaa. Näin ei ole enää ollut pitkään aikaan. Venäjällä on ohjattu demokratia ja ohjattu markkinatalous, kumpikaan ei toimi. Ja Venäjä jää taloudessa, varsinkin tieteellisteknisessä kehityksessä nyt kiihtyvästi jälkeen länsimaista. Sillä ei ole minkäänlaista kykyä kehittää puolijohdetekniikkaa, joka on aivan avain nykyiseen high-techiin. Se on nähty esimerkiksi näissä lentokoneissa, jotka ovat tippuneet Ukrainassa, että niin siellä on puuttuvia mikrosiruja korvattu osilla, joita on kannibalisoitu pesukoneista ja herra ties mistä. He eivät pysty itse yksinkertaisesti valmistamaan sitä tekniikkaa, ja länsi ei myy. Ja kaikki läntiset tehtaat niin Hollannissa kuin myöskin Taiwanissa ovat niin tarkan amerikkalaisen valvonnan alla tällä hetkellä, että ei varmasti mene high-tech-tekniikkaa, ei Venäjälle eikä Kiinaan. Totta, niin, eli onko tästä pääteltävissä väite nyt, että nämä talouspakotteet, joista tuntuu aina, että sanotaan, että kyllä ne ihan kohta ne alkaa sitten toimia, niin kohta ne todella alkaa toimia. Mutta toimii sen takia, että Venäjän tuotanto ei enää pyöri pitkään. Niin. Ne toimii koko ajan, ja siis tässäkin on jälleen kerran, meillä on pakotteisiin niin kuin tavallaan vääränlaisia odotuksia. Se on niin kuin tietyllä tavalla kaikki tämä keskustelu, joka liittyy pakotteisiin, mitä siihen aloitetaan, niin siinä on koko ajan julkisessa keskustelussahan on se niin kuin semmoinen aika naivi olettama, että nyt tämä niin kuin kosahtaa. Ja totta kai jos me puhutaan niin kuin tämän, niin kuin siinä mielessä maailmanhistoriallinen tilanne, että ensimmäistä kertaa siis näin valtavan kokoinen talous ja näin syvästi maailmantalouteen integroitunut talous on tämän mittaluokan pakotteiden kohteena. Tämmöistähän ei aikaisemmin ollut, että jos me katsotaan jotain näitä, mitä nyt maailmassa tunnetaan, Irania, Pohjois-Koreaa, Venezuelaa, Kuubaa, ne on kaikki ollut kuitenkin verrattain niin kuin mitättömiä siis maailmantaloudellisia toimijoita.
Ja tässä tapauksessa on vielä niin kuin erityisen oletettavaa se, että siinä on aika pitkä se aika ennen kuin me voidaan sanoa, että mitään tapahtuu. Ja tässä tulee minusta turhaa pessimismiä, mutta tässä nyt tuli vähän aikaa sitten esimerkiksi Yalen yliopiston niin aika hyvä raportti, jossa katsottiin niin kuin hyvin pitkälti sitä, että mitä oikeastaan Venäjä esimerkiksi viranomaiset jättää ilmoittamatta esimerkiksi erilaisista talouskatsauksista, niin on aika hyvä indikaattori sitä, että se on myös paljastaa sitä, että siellä on sellaisia niin kuin tekijöitä, joissa oikeasti nähdään, että se vaikuttaa. Ja kyllä tuo, mihin Markku viittasi, eli tämä komponenttipuoli ja tämä näin, niin tämä on kiistatonta. Tässä on myös yksi sellainen niin kuin täydellinen virhearvio. Silloin 2014 jälkeen kaikkialla julistettiin tätä importtasameshienia, eli tuonnen korvausta. Ja ilmeisesti Putin... Minkä korvaus? Tuonnin korvaus. Eli se oli tämmöinen niin kuin hokema. Niitähän tulee Venäjän julkiseen keskusteluun milloin mitäkin. Otetaan joku tietty tämmöinen slogan, jota julistetaan joka paikkaan. Ja se on sanottavasti neuvostosysteemistä periytyvää tämmöistä iskulausekulttuuria. Ja sitähän julistettiin kaikkialla. Ja sitä on hirvittävät odotukset, erityisesti vaikka esimerkiksi maatalouden puolella, jossa on pidetty, että siellä on niin kuin parhaimmat edellytykset tähän omavaraisuuteen. No nyt me nähdään sitten tämän 8 vuoden aikana, mitä on tapahtunut. Niin itse asiassa Venäjä on tullut entistä riippuvaisemmaksi. Eli siinä on huomattu tämmöisen maailmantalouden pelisäännöt, että se on kannattavampaa ostaa markkinoilta ne esimerkiksi ne komponentit, kun pistää omaa tuotantoa, josko siihen ei ole edellytyksiä. Ja nyt me nähdään, että kaikkein niin kuin kotimaisimmatkin, jopa maataloudessa, esimerkiksi siementuotannossa, niin ollaan riippuvaisia läntisistä ja ulkomaisista niin lähteistä. Mutta, puhumattakaan kotimainen autoteollisuus, jossa on varaosat, komponentit, ja sitten tämä, missä jo sitten nähdään niin kuin hyvinkin kannibalisointia, niin kuin lentoliikenne ja monet muut tämmöiset, jossa ollaan niin mikrosirrojen aseteollisuus todennäköisesti. Koko sotateollinen kompleksi. Kyllä. Se on nähty nyt Ukrainan rintamilla, että miten heikossa jamassa Venäjän aseteollisuus on. Niin, mutta eikö tämä toimi myös toiseen suuntaan, että kun Venäjän talous on niin integroitunut maailmantalouteen, niin se tuntuu myös täällä. Ja nythän me tuntuu, nähdään sen, niin, ja juuri tämä on, ja tässäkin on, jos nyt jotain, mä olen ennenkin tuonut tämän esille, että kaikista karmeudesta huolimatta, niin tässä niin kuin tietyllä tavalla nostetaan kissa pöydälle ja tavallaan niin kuin tullaan arvioiduksi tätä niin kuin ajatusta siitä, että totta kai tämä pistää uusiksi ajatuksen siitä, että mitä niin kuin keskinäisriippuvuudella. Keskinäisriippuvuus toimii hyvällä tavalla, jos... Kaikki ovat kohteliaita toisille. Niin, ei vaan siihen, että jos ajatellaan, että tämmöisessä keskinäisriippuvuuden toimijat ovat sitoutuneet samoihin poliittisiin päämääriin, eikä se nyt Venäjän kannalta, se oli ehkä myös semmoista jälkiviisasta ruoskintaa vähän liikaa, että olihan siinä ajatuksia, oli toimijoita, jotka sen nähtiin, ja ajatus oli siinä, että kun Venäjä syvästi integroidaan taloudelliseen toimintaan, niin se pakottaa, se pitää kurissa duginilaiset ja muut tämmöiset ajatukset. Tietyllä tavalla se piti paikkansa, mutta siinä oli liian naivit oletukset, ja se oli liian yksisuuntainen, miksi tämmöinen, että jos me mennään kriittisen infrastruktuurin, kriittisten toimijoiden tasolle, kuten esimerkiksi energian osalta, ja luodaan tämmöinen ikään kuin napanuorainen suhde, niin se oli todella niin kuin vakava virhe. Ja nyt me maksetaan siitä sitten hintaa. Niin, siis tässä kyllä täytyy sitten kritisoida myös omaa johtoamme siitä, että meille kyllä. Nord Stream 1 ja Nord Stream 2 olivat ympäristökysymyksiä, eivät lainkaan turvallisuuspoliittisia kysymyksiä. Kuinka ollakaan ne eivät ole nyt ollenkaan ympäristökysymyksiä, vaan aivan jotain muuta. Miten meillä meni tämä arvio täysin päälaelleen? Ja näitä on muitakin esittää, mutta jos me haluamme, että Euroopan tilanne normalisoituu mahdollisimman pikaisesti, niin on kaikkien etu siinä, että jonkinlaiseen tulitaukoon satsataan ja pyritään. Venäläisillä on myöskin ja Putinilla semmoinen uhka, kun hän pelkää värivallankumouksia hysteerisesti. Hän on samanlainen kuin Lenin ja Stalin pelkäsivät oppositiota, niin Putin pelkää ihan hysteerisesti oppositiota. Ei hän pelkää niinkään NATOa, vaan hän pelkää lännen esikuvaa. Hän pelkää demokratiaa. Sitä hän pelkää. Sen takia hän on niin jyrkkä. Ja hänellä on jonkinlainen Gorbachev-kammo. Se tuli näiden Gorbachevin hautajaisten yhteydessä aivan selvästi esiin, että hänellä on gorbafobia. Hän on valmis mihin tahansa estääkseen, että värivallankumoukset ei missään muodossa pääse etaploitumaan Venäjälle. Mutta eikö se aika ymmärrettävää, sehän on hänen omalle vallalleen heti uhka. Niin, se on nimenomaan uhka, ja tuo on hyvä pointti, siis tuo perimmäinen syy on siinä. Se myös paljastaa Putinin, kun niitä on paljon puhuttu tässä, tämän ehkä vähän myös, tämä on myös yksi semmoinen, tietenkin tämä soda tuottaa tämmöisiä niin kuin keskusteluja, mutta paljon tätä, niin kuin, että mitä Putin oli ja miten hänellä on ollut niin kuin päässä joku koodi. Mä en usko semmoisen oikein. Mä sanoin, että Putin oli hyvin erilainen johtaja 2000-luvun alkuvuosina verrattuna tähän päivään. Ja yksi syy, missä hän on radikalisoitunut, on ollut tämä, että hän on ollut hyvin
Me edelleenkin näkee, että on vaikea sanoa, mikä se Putinin ideologia. Hänellä on ollut hyvin leimallista tämmöinen niin kuin anti-ideologisuus, antipoliittisuus, olla sitoutumatta mihinkään, vaan kaikki on välineellistettävissä, kaikki on ostettavissa, erittäin kyyninen. Puhutaan tämmöistä niin kuin 70-lukulaisten sukupolvesta, jotka oli niin kuin vastakohta tälle karbatsovilaisille 60-lukulaisille idealisteille. Ja Putin on vähän tätä sitä vielä sitten omiaan vielä ruokkinut hänen, tämä varmaan KGB-tausta. Mutta yhtä kaikki hän oli myös sillä tavalla avoin niin kuin liberaaleille ajatuksille. Hänellä oli paljon näitä kommentteja, että kommunisteille hän sanoi, että juna meni jo. Ja sitten esimerkiksi tämä, mikä on nyt lietsotaan lännessä tätä ajatusta siitä, että Neuvostoliiton hajoaminen oli maailmanhistorian suurin geopoliittinen katastrofi, niin samassa puheessa hän sanoi sitä, että ne, jotka eivät sure Neuvostoliittoa, niin niillä ei ole sydäntä. Ne, jotka haikailevat Neuvostoliittoa, niillä ei ole aivoja. Eli hän sanoi tavallaan tänne, että se on älytöntä. Eli hän pelasi taitavasti niiden niin kuin yleisön mielipiteiden mukaan, ja tämä oli niin kuin hyvin semmoista tyypillistä. Mutta mä luulen, että siinä on se 2011-2012 käänne, jolloin hän oli antanut sitten niin kuin tuolinsa Medvedeville, ja hän näki, että mihin tämmöinen lepsuilu johtaa. Ja se 2011-2012 oli erityisen, kun se oli niin kuin merkittävin käänne tässä Venäjän niin kuin kansalaisyhteiskunnan heräämisessä syntyi uudet tavallaan tämmöinen poliittinen sukupolvi, joka ei ollutkaan tätä lojaalia hänen aikanaan vaurastunutta keskiluokkaa, vaan oli häntä vastaan. Samana vuonna tapahtui arabikevään nämä mielenosoitukset, ja sitten siellä oli koko ajan tietenkin tämä värivallankumouksen, joka se oli silloin 2004, oli hänelle myös shokki. Eli se on vähittäinen radikalisoituminen, jossa hän on todella nähnyt se, että tämä Ukrainan kysymykseen kiteytyy se, että tämä on niin kuin pirun vaarallinen esimerkki, ja sitten siinä on tietenkin mukana tätä tämmöistä historiallista huttua niin kuin jostain ikisestä slaaviyhteydestä, ties mitä. Kyllä se liittyy, tämä voimakas reaktio Ukrainaa vastaan selittyy juuri sillä, että Ukrainassa on ollut historiallisesti suuri venäläinen vähemmistö, ja heidän kotiinpaluu kaiken jälkeen olisi ollut katastrofi. Mutta ettekö te usko siihen Putinin niin sanottuun nyt sitaateissa viralliseen selitykseen tästä Naton pelkäämisestä, että kun tietysti voi sanoa, että no, Nato on puolustusliitto, että mitä sinä nyt sitä pelkäät, mutta jos se käännetään niin päin, että leikitään, että Kiinalla ja Venäjällä olisi puolustusliitto, joka veisi Kanadan rajalle jotakin asejärjestelmiään, niin olisiko USA sillä tavalla, että no tämä nyt on vaan puolustusliitto, no problem, niin eikö tässä voi ajatella samalla tavalla, että Putinille se ei ole puolustusliitto, mistä se sitä tietää se varmuudella? On nimenomaan, se on osa tätä sivilisaatioiden sotaa, jonkalaiseksi minä näen tämän sodan kaiken kaikkiaan, että siinä näistä mielikuvista, totuudesta käydään sitä kovinta taistelua tällä hetkellä. No mä tartun tuohon ajatusleikkiin, että joo, me oltaisiin samanlaisessa tilanteessa, jos niin kuin huomattaisiin, että ikään kuin tämmöinen länsimainen järjestelmä joutuisi niin kuin todelliselle puolustuskannalle myös tämmöisen pehmeän vallan näkökulmasta, ja sitähän ei ole tapahtunut. Mä en allekirjoita yhtään näitä puheita jostain tämmöisestä niin kuin suuresta konservatiivisten valtioiden ja autoritaaristen valtioiden vetovoimasta. Sillä ei oikeastaan löydy mitään kauheasti evidenssiä. Semmoista flirttailua löytyy totta kai niin kuin erilaisten populistipuolueiden piirissä, mutta jos me katsotaan edelleen, että esimerkiksi autoritaarisessa mainessa niin protestit ovat viime vuosina kasvaneet. Eli siis kansalaisilla on tämmöistä vapauden kaipuuta. Ja tässä mielessä niin kuin demokratioiden on mun mielestä suurin ongelma, että ne ei osaa oikein tehdä vetovoimasta. Se on niin kuin rutinisoitunut, ja siitä on tullut tylsää, ja sen takia on syntynyt kaikenlaista tämmöistä niin kuin vastavoimaa. Mutta tähän, että jos me oltaisiin tilanteessa, että Kiina ja Venäjä tulisikin vetovoimaisiksi toimijoiksi, ne perustaa puolustusliiton ikään kuin läntisen maailman niin kuin rajoille, niin varmasti me käyttäydyttäisiin sitten samalla tavalla kuin Putin. Eli siinä on olemassaolon pelko. Eli tähän, että mä en ehkä nyt termiä sivilisaatio, mutta mä niin kuin allekirjoitan tuon, että siinä on tämmöinen tavallaan maailmankuvallinen, se on myös sillä tavalla ikään kuin ideologisoitunut, ja sitten siihen niin kuin sitten yhdistyy tämmöistä vanhaa venäläistä semmoista ehkä missionaarista ajattelua, jossa myös on niin kuin, jolla on niin kuin leimallista kyllä nähdä itsensä niin kuin huomattavasti suurempana ja vaikutusvaltaisena. Kyllä tämä niin kuin tämmöisen, että jos tätä pistää semmoiseen historialliseen prosessiin, niin tämä on niin kuin kuolevan imperiumin pitkä prosessi. Me nähdään yksi Neuvostoliiton hajoamisen niin kuin traaginen loppuseuraus. Niin. Kyllä juuri. Tämä on se, mitä nyt nähdään, se on ehkä viimeisin näytös Neuvostoliiton hajoamissodista ja hajoamisesta ja verrattavissa Jugoslavian hajoamissotiin. Ja tämä ei pääty välttämättä mihinkään, ja Putinin on sitä mahdotonta tunnustaa. Hän on kuin semmoinen epäonninen tynnyrin tekijä, joka ei saa kaikkia lautoja pysymään vanteiden sisällä mitenkään enää. Mutta jotakinhan siellä tapahtuu. Mitä siellä sitten kun se romahtaa, niin mitä siellä sitten seuraavaksi tapahtuu?
Sehän voi olla jotain vielä paljon pahempaa kuin tällä hetkellä. Mistä no sitä on, no tämähän tietenkin tämä yksi sellainen apologeettinen selitys aina sille, että kaikesta niin kuin, että Putinin jälkeen voi tulla huonompi, voi. Mutta sitten taas toisaalta, jos me katsotaan sitä nyt, että jos me nyt historiasta otetaan näitä niin kuin esimerkkejä, niin kuin Venäjällä niin kuin tyypillistä on se sitten nämä tämmöiset myös hyvin radikaalit ja äkilliset käänteet. Että siis semmoinen mun mielestä loistava yksi venäläinen kiteytys on se, että Venäjällä muuttuu kaikki 10 vuodessa, 100 vuodessa, ei mikään. Joka tarkoittaa sitä, että siis jos me ajatellaan niin kuin vaikka perestroikan aikanaan, että siis 10 vuoden aikajänteeseen niin kuin tapahtuu aivan uskomattomat. Siis tämmöisestä bresneviläisestä pysähtyneisyydestä niin kuin 10 vuodessa ollaan edetty siihen, että Neuvostoliitto ei suurin piirtein enää ole. Ja se näkyy myös mielenkiintoisella tavalla, että silloisessa, niin kuin, jolloin tavallaan sosiologia tuli mahdolliseksi, niin kansalaismielipiteessä ne adaptoitu hyvin äkkiä tämmöinen. Se oli aivan mieletön, oli esimerkiksi tämä länsimainen hurmos, josta sitten jälkikäteen on puhuttu siitä, että miten, että olisiko tämä momentum pitänyt osata lännen käyttää paremmin hyväkseen ehkä. Mutta yhtä kaikki siis tavallaan näin, että mutta eikö se käyttänyt sen integroimalla koko ajan? No juu, mutta siinä oli väärin asioihin ja siinä ei nähty tätä Jeltsinin jo autoritääristä kehitystä, eli kyllä siellä niin kuin askelmerkit tämmöiselle Putinin vallankäytölle luotiin. Mutta jälkiviisaus on niin kuin paras viisaus, että siihen on niin kuin ehkä turha mennä. Mutta se ajatus tavallaan tästä, että meidän on niinku turha, että selvää on se, että kyllä Putin on niinku se systeemi on niin totaalinen tulppa, että meidän on turha ja aivan naivia kuvitella, että varsinkaan tässä sodan tilanteessa ja nyt tapahtuneen valossa, niin että tapahtuisi mitään perääntymistä. Että kyllä se niinku sieltä, että siellä tapahtuu, se kuvio todennäköisesti menee se, että jossain vaiheessa sit sieltä poliittisesta establishmentista, eliitistä, niin tämmöisen tietyn tyyppisen niinku vanhenemisen, ikääntymisen ja sitten sieltä tulevan paineen kautta, johon sitten, jota kehystää tämmöinen kasvava kansalaistyytymättömyys, niin eliitissä alkaa pintautua niin kuin ristiriidat ja riidat, ja sitten se yhdistyy esimerkiksi jonkin kansalaisliikehdintä. Itse asiassa samalla tavalla, miten se tietyllä tavalla se prosessi lähti niin kuin perestroikan aikana, jolla Jeltsin haki niin kuin tämän kansalaisliittolaisuuden, ja sitä kautta niin kuin tavallaan se muutos voi olla hyvinkin niin kuin radikaali. On toki mahdollista, että siinä me nähdään etsikkoaika, ja sinne etsikkoaikaan on hyvinkin todennäköistä, että siellä on jostain silovikkiin voimapiireistä tulee joku haukka, joka pyrkii niin kuin nimenomaan profiloitumaan vielä kovempana. Mutta onko tämmöisellä toimijalla edellytykset rakentaa semmoisia poliittisia verkostoja, kun Putin on onnistunut 20 vuoden aikana rakentamaan, niin epäilen. Mutta eikö tässä, kun tuossa palaa vähän taaksepäin siinä mielessä, että kun sanoitte, että silloin naivisti kuviteltiin, että kun luodaan riittävän syvät taloudelliset suhteet, niin syntyy tämä keskinäisriippuvuus ja kaikki pysyy mukavasti balanssissa, niin nyt osoittautuu, että näin ei ole, mutta toisaalta onko niin, että Venäjä on yksinkertaisesti liian iso sille, että tämä jätettäisiin tekemättä, että helppohan se on Kuuba pitää koko ajan kauppasaarossa, no problem, mutta tuossa on tuo erikokoinen valtio vieressä. Siis Venäjä on tällä hetkellä vain 140 miljoonan asukkaan alikehittynyt valtio. Se on raaka-aineiden tuottaja, se on Euroopan Brasilia. Bruttokansantuotetilastossa se sijoittuu 11. sijalle ja ehkä putoaa 12. sijalle. Se on muistaakseni Etelä-Korean ja Kanadan välissä. Siitä roolista on hyvin vaikea Putinin näytellä suurvallan johtajan roolia. Se ei vaan niin kuin onnistu ja sen takia lännessä on kauhean vaikea ottaa kaikkea vakavasti, mitä Putin sanoo. Ja Putin on pakko se jossain vaiheessa ymmärtää. Mm. Niin, tai jonkun toisen, että jos sitten haetaan sitä, että tavallaan mikä oli aikoinaan niin kuin Gorbatšovin tamola, niin kyllähän se, niin kuin se näkyvin oli siis nimenomaan tämä glasnost, eli avoimuus, eli nyt loppuu tämä valehtelu. Eli siinä niin kuin tavallaan oli pakko tunnustaa se tosiasia, että neuvostosysteemi on ilman niin kuin perustavaa laatua olevaa perestroikkaa, eli uudelleenrakentamista, niin konkurssissa. Hän tunnusti se. Ja tätä oli kiistetty. Ja nyt me ollaan mun mielestä toistamassa tätä samaa. Julistetaan toinen toista jälkeen tämmöisiä niin kuin aivan päättömiä niin kuin utopistisia niin kuin kehityshankkeita, millä Venäjä niin kuin tulee. No nyt ollaan hiukan, siinä on niin kuin tullut hiljennystä, mutta siellä on niin kuin siis ollut ihan vielä vuosi pari sitten, niin tuli, että Venäjästä tulee niin kuin 10 vuoden sisällä niin yksi maailman johtavia teknologiajättiläisiä tämmöisiä. Ja siis aivan epärealistista, joka niin kuin sitten kuvastaa tätä niin kuin autoritaaristen hallintoja, tätä informaatio-ongelmaa, että Putin saattaa oikeasti uskoa tähän. Hänelle kerrotaan tällaista. Hän ei niin kuin ole perillä tästä ja sitten siellä on niin kuin hovi, joka mielistelee ja niin kuin hakee omia kannuksimia ja sille, että se kertoo hyviä uutisia. Ja tätä jatketaan, ja kaikki indikaattorit näyttää jotain ihan muuta. Mm. Ja jossain vaiheessa siinä tulee siis se, että se alkaa se todellisuus hahmottua niin kuin suuremmalle osalle tätä niin kuin
budjetista riippuvaista niin kuin työväestöä, joka on sitä tietyllä tavalla Putinin tukijoiden tai tämän konformistien suurta joukkoa. Ja sitten nimenomaan eliitissä, niin kuin varsinkin ne, jotka taloudesta enemmän tietää, niin joutuu tämän tosiasian tunnustamaan. Miten se sitten purkautuu, niin se on toinen kysymys. Tässä muuten näkyy hyvin vapaan kansalaiskeskustelun merkitys. Itse tämmöisenä suorana sananvapauden kannattajana, niin se ei onnistu vapaassa yhteiskunnassa ikään kuin sulkea silmiään todellisuudelta, koska ympärillä pyörii vapaa ja avoin media, joka koko ajan myllyttää ja kertoo kaikkea. Niin, no, niin. Sanon tuohon tuota Putinin omaan nomenklatuuraan ja sen työskentelytapaan sen, että jo Neuvostoliitto oli kaikkien ohjelmien ja projektien luvattu maa. Siellä oli jatkuvasti päällä vaikka kuinka paljon erilaisia projekteja ja ohjelmia, ja yhteistä kaikille oli vain se, että mikään ei toteutunut. Esimerkiksi Gorbatšovin viimeisimpiin ohjelmiin lukeutui 500 päivän ohjelma. Piti siirtyä kommunistisesta kollektiivitaloudesta markkinatalouteen 500 päivässä. Ja silloin tuli tämä shekkien sumplaus, joka päätyi siihen, että oligarkit haalivat ne shekit, joilla sai valtion omaisuutta itselleen. Ja lopputuloksen me tiedämme, mikä se oli. No, Putinhan toistaa tätä samaa. Hänellä on näitä dekreettejä, niitä tulee kuukausi kuukauden jälkeen. Mä seuraan Venäjän presidentin verkkosivuja ja niitä tulee todella paljon. Eli venäläinen historiallinen ajattelu on aina mennyt niin, että kun joku on kirjattu ja tehty hieno suunnitelma, niin se on puoliksi olemassa jo. Tässä on sanonta, että hyvin prosessi on tärkein, ei se ole päämäärä. Ja sitten se on melkein jo valmis. Joo. Niin, se on. Okei, hei, mä vielä vähän palaan tuohon sota-asiaan sen verran, että nyt kun se tilanne on siis mikä on, ja pattitilanne, ja ei liikuta, tai edestakas mennään ihan muutamia satoja metrejä tai kilometrejä sinne sun tänne, niin onko mahdollista kuitenkin, että tämä sota tästä ihan konkreettisesti, en puhunut mistään tämmöisestä psykologista sodankäynnistä, vaan aseellisesta sodankäynnistä, että se leviää muualle? En usko. Esimerkiksi Valko-Venäjälle. En usko. Ei ole, kummallakaan osapuolella ei ole voimaa. Niin, mä on, ei varmaan sitä nyt ehkä täysin poissulke, mutta ei sanota niin kuin tässä vaiheessa, ja mun mielestä se on myös tullut epätodennäköisemmäksi. Tämähän on mielenkiintoinen, ja mun mielestä siitä kuuluu niin kuin kyllä sanon peukut niin kuin ehkä sitten kollektiiviselle lännelle, ehkä enemmänkin Euroopan unionille, siis siitä, että se alkutilanne, jossa oli tämä, että ei voida tehdä mitään. Siis 2014han oli tämä, että me nähtiin, että millä tavalla Venäjä onnistui käyttämään tämmöistä niin kuin kiristysdiplomatiaa siis siitä, ja siellä oli taka-ajatuksena, joka nyt edelleenkin on olemassa, että meillä on vastassa ydinasevaltio. Mm. Ja oli tuotu niin kuin rivien väleistä ja sitten varmaan monissa muissa siis poliitikkojen välisissä tapaamisissa se, että jos te menette Ukrainaan, niin kuin annatte tappavaa aseistusta, niin se on sitten siinä, eli tämä lähtee eskaloitumaan. Ja tämähän niin kuin määritti aika pitkälti, nyt jälkiviisasti ajateltuna, niin 2014 olisi pitänyt jo antaa tätä aseistusta, jolla oltaisiin sitä, että sitten sen 8 vuoden aikana totta kai Ukrainan armeija on nyt ollut aivan toisessa kondiksessa, mitä se oli 2014, mutta ennakoiden, koska kyllähän tässä niin kuin oli semmoista niin kuin paniikin alkua ja kukaan ei voinut, no osin ukrainalaisten niin kuin kyky puolustautua on yllättänyt, mutta vielä ehkä enemmän on yllättänyt se käsittämätön ylimielisyys ja niin kuin huono sotilaallinen suoriutuminen, huono sotilaallinen johtaminen, suunnittelu, kaikki tämä, mikä niin Venäjällä niin nimenomaan, joka on niin kuin pelastanut tämän. Mut tästä ajatuksessa, niin tässähän on koko ajan noussut tämä ikään kuin, että tuossa kun viittasit siihen, että annetaan nimenomaan tämä, että siellä on sotilas, no siellä on Briteilläkin on ymmärtääkseni aika lailla erilaista sotilaskonsultointia, monet Naton toimijat on siellä. Eli koko ajan ollaan menty. Suomessa käytiin keskustelua, että no ensin annetaan kypäriä ja annetaan jotain muonapakkauksia, no nyt sitten annetaan jo aseita, ammuksia. Eli koko ajan tästä, tai tämä Saksa-keskustelu, koko tämän perinteisen Ostpolitiikin niin kuin tietynlaisen niin kuin hyvin pasifistisen ikään kuin Venäjä-politiikan, jossa on niin kuin tomalat historialliset syynsä, niin tämäkin on kääntynyt. Eli kyllähän tässä niin kuin aikamoinen murros on tapahtunut siis tässä niin kuin Ukraina-politiikassa, mutta siihen tähän koko asetelmaan, että me ei voitaisi ikään kuin tehdä mitään, koska meillä on vastassa ydinasevalta. Koska tämä nyt ei ole realisoitunut ja aika on kulunut tämän verran, niin mäkään en nyt tällä hetkellä näe enää. Eikä Venäjä
tässä on mielenkiintoista se, että propaganda, sitä pitäisi nyt tietenkin seurata tarkemmin, että tämä Venäjän valtion propagandan tämmöinen niin kuin ydinasepuhehan on aivan tolkutonta sinne niin kuin päätä eikä häntä. Se on mun mielestä yksi tämmöinen, mikä pitäisi niin kuin kategorisoida jonkun tyyppiseksi koska se sotarikokseksi. Se on ainoa, mitä heillä on. Heillä on ainoa, mitä he on, mutta se on, siis on täysin vastuutonta. Mitä, tarkoitat sillä, että omalle kansalle puhutaan vai kenelle? Kyllä, omalle kansalle puhutaan, mutta siis tämmöinen yksi sopimaton sääntöhän tämmöisessä ydinasehommassa, että ei käytetä, siis ei puhuta, eikä se on jo itsessään niin kuin kyseenalaista se, että viitataan ydinaseiden olemassaoloa. Mutta minulta on juuri ilmestymässä ensi viikolla kirja NATO-Suomi, ja siinä tuon esiin sen, että kaiken aikaa, siis vuodesta 2014 lähtien, Yhdysvaltain ydinasejoukkoja, jotka kuuluu ilmavoimien kokoonpanoon, valmiustilaa ei ole muutettu kertaakaan. Ne ovat perusvalmiudessa olleet koko ajan, vaikka Putin ainakin väitetyn mukaan asetti omat ydinasevoimansa kohotettuun valmiuteen, niin Yhdysvalloissa se ei johtanut mihinkään johtopäätöksiin. Eli kyllä jotain tavatonta pitää tapahtua, että tämä eskaloituisi esimerkiksi ydinsodaksi. Että tämä on retorista puhetta, että venäläiset kohottavat, niin kuin venäjäksi sanotaan, että venäläiset pitävät oman äänen kuulemisesta. Niin he puhuvat sen takia isoilla kirjaimilla. Ja tämä on tyypillistä juuri Putinille. Hän esittelee uusia asejärjestelmiä ja milloin mitäkin. Ja kaikki menee jollain tavalla pieleen. Mikään ei ole ihan niin kuin hän esittää. Eli onko se johtopäätös tästä, että Yhdysvalloissa ei ole nostettu tätä ydinasevalmiutta, niin onko se, että heidän tiedustelunsa on perillä siitä, että tuolla ei ole mitään syytä sellaiselle? Kyllä, kyllä. Amerikkalaisten sotilastiedustelu on täysin ylivoimaista. Ja mitä tulee taas Naton sotilaalliseen voimaan, niin se on tällä hetkellä viisinkertainen Venäjän sotilaalliseen voimaan nähden. Putin ei uhkaile NATOa. Hän ei uskalla tehdä sitä. Seuraukset voisivat olla todella kohtalokkaat. Ja hän ei ole kertaakaan uhannut ydiniskuilla mitään Naton esikuntia tai joukkojakaan. Tässä on tärkeä opetus oikeastaan tällä, että mitä tässä nyt jo pelkästään nyt nähdyn perusteella niin on se, että tässä on niin kuin Venäjän niin kuin tavallaan tähän koko lailla tähän imperiaaliseen tuskaan, ja jota sitten on nähty tässä niin kuin viimeistään sieltä 2014 niin kuin jälkeen yhä niin kuin näkyvämmin, mutta jo ennenkin sitä, jossa siis ajatus on ollut, että kukaan ei voi tehdä meillä mitään, koska siellä on sitten viime perälautana tämä ydinase erityisesti tässä uhkailussa niin kuin NATOa vasta. Nyt se nähdään, että se on irtikytkeytynyt sillä tavalla, että Venäjä ei pysty käyttämään sitä. Se on tavallaan se ajatus, että se kynnys kuitenkin sen käyttämiseen on sen verran korkea. Eli nyt jatkoa ajatellen, niin Venäjä ei voi niin kuin tavallaan lähteä tällä ajatuksella, että se ryhmittää hirvittävän määrän joukkoja taas jonkun maan ympärille. Ja sitten ajatellaan, että ette voi tehdä mitään, että tiedät, että meillä on niin kuin ydinase. Mikä tässä on niin kuin tavallaan tämän koko operaation niin kuin tausta-ajatuksena, että tulee tämmöinen niin kuin Tšekkoslovakia 68-2. Niin. Mitä ei sitten kuitenkaan onneksi tapahtunut. Ja eikö Venäjän kuitenkin tässä ydinasedoktriinissa ole jonkunlaisia varaventtileitä, että se ei ole ihan yhden miehen takana, että minäpä painan vaan nappulaa, vaan että siellä pitää olla kuitenkin useampia. Yksi mies ei pysty käyttämään koodia, siihen tarvitaan vähintään kolmen komentajan niin. Koodit. Et jollain voi tulla mieleen siinä matkan varrella, että ehkä on parempi, että en käytä näitä koodeja. Koska niin. Siinä tuhoutuu Venäjä samalla. Näin on, joo. Oliko se muuten, Markku, sinäksi kerroit, että kun Yhdysvalloilla on maailman ylivoimaisesti suurimmat ilmavoimat, niin kenellä on toisiksi suurimmat? Se et ollut sen, se on Yhdysvaltojen laivastolla. Niin. Niillä on toisiksi suurimmat. Joo. Kyllä. Okei, hei, kiitoksia tässä. Tämä oli hyvä keskustelu. Kiitos paljon ja me palataan taas ensi kerralla. Kiitos. Kiitos.